No niin, tässä olisi testisysteemi, on tämmöinen. On kaksi taululaitetta tuossa pöydällä. Ne on kytketty USB-kaapeleilla tuommoisen hubin kautta Raspberry Pihin. Raspberry Pilla on tässä näppäimistön näyttö, mutta niitähän tässä ei sen koommin tarvita, kun toi serveri on kertaalleen konfiguroitu tuohon Raspberryin. Sitten täällä erillään on läppäri, missä tällä hetkellä pyörii kaksi kappaletta inband scoringia, ja nämä läppärithän ei todellakaan ole mitenkään fyysisesti kiinni noissa taululaitteissa, eli homma pelaa niin, että läppäreihin se tiedonsiirto kulkee ton lähiverkon kautta läppäriltä tuonne Raspberry Pille ja siitä taululaitteelle. Ohjelmiston kannalta siinä se toimii ihan samalla lailla kuin jos se olisi USBilla, eli täältä voidaan nyt sitten ampua satunnaisia laukauksia molemmista ja nähdään, että kyllä se tieto kulkee sinne taululaitteelle ja takaisin. Eli tässä olisi semmoinen idea, että noista USB-kaapeleista voitaisiin päästä eroon sillä tavalla, että ryhmiteltäisiin näitä taululaitteita tuommoisen Raspberry Pin taakse. En osaa sanoa, kuinka monta siihen voi laittaa, mutta epäilisinpä, että kymmenkunta pitäisi onnistua ihan helposti. Ja sitten vaan ampujan luona olevat läppärit on verkossa kiinni. Kaikki ohjelmat, mitä pitää asentaa sekä Raspberryin että läppäriin, on ilmaisia. Eli lisäkustannuksia ei tule.